Joo, tosiaan nimeni on Joffrey Erista ja mä tuossa toukokuussa valmistuin teatteritaiteen maisteriksi teatterikorkeakoulusta. Ja tämä on mun ensimmäinen työ sitten valmistumisen jälkeen, eli kuukausi sain olla niin sanotusti työttömänä ennen täällä työn alkua. Ja olen tosi kiitollinen ja onnekas siinä mielessä, että ylipäätään on töitä tarjolla, koska eletään kuitenkin ajassa, jossa taide ja ylipäätään esittävä taide varsinkin on jatkuvassa kriisissä, että on tosi kiitollinen, että on töitä, mitä saa tehdä. Joo, mä viime kesänä tosiaan olin täällä jo esiintymässä minun taiteellisen opinnäytteeni kanssa, NEGRO, Njaga Enerista, Growing and Reaching Out nimisellä esityksellä. Ja se oli kyllä hieno kokemus, että tavallaan ylipäätään viedä se esitys koulukontekstin ulkopuolelle ja niin sanotusti oikean yleisön eteen. Ja niin festari yleisön eteen vielä kaiken lisäksi, koska se ikähaarukka on paljon laajempi kuin esimerkiksi mitä koulussa katsojat tulee katsomaan esityksiä. Joo, eli mun ensimmäinen mä aloitan sellaisella roolilla kuin creative, eli se on tämmöinen startup-tyyppi yrityksessä, joka markkinoi erilaisia tuotteita. Ja tosiaan tällä aika vahvasti korporaatio maailmassa kiinni oleva tämmöinen sanavalmis heppu. Ja sitten mun toinen rooli, vähän isompi rooli, on taas tällainen japanilainen Toyotan tehtaassa työskentelevä työntekijä. Ja sitten mä tuplaan myös yhtä roolia. Toista on Jyrkin kanssa. Ja sen roolin nimi on Benny K. Anderson. Osa varmaan muistaa tämän nimen ABBA-yhtiöstä. Mutta se ei valitettavasti mitään tekemistä ABBAn kanssa, mutta sillä on vaan sama nimi sattuu olemaan. Mutta aika kovalla kädellä ollaan menty niin kuin työntekoon kiinni. Ja aika silleen tekemisen meininki on ollut tosi kovaa. Eli kun teksti kuitenkin on ollut valmis jo jonkun aikaa, niin ollaan sillä etukenolla ollaan näyttämällä oltu. Eli tosiaan, kun itse ennen kouluun pääsyä pyörin paljon niin harrastateatteripiireissä, jossa sitten se esityksen muoto ja kieli ja kaikki se ilmaisu löytyy vasta siinä prosessin aikana. Mutta nyt on tavallaan oli outoa kävellä niin ensimmäisiin harjoituksiin ja valmiisiin lavasteisiin ja kaikki tavallaan puvustus hoitaa omat työnsä ja tulee sitten puvustamaan mut jossain vaiheessa, niin ei tarvi itse mihinkään uffin lähteä pyörimään ja etsiä omaa puvustusta tai alkaa niin rakentaa lavasteita, vaan kaikki hommat pelaa niin sanotusti. No se humoristisuus on kyllä hyvä tavallaan, kun eletään tässä ajassa, jossa uutiskanavat tulvii kaiken näköisiä niin traumaattisia ja ikäviä uutisia ympäri maailmaa, mitä tulee sitten tavallaan vähäosaisten riistoon ja hyväksikäyttöön. Niin on hyvä, että löytyy tämmöinen humoristinen ja asioille nauramisen tapa myös teatterissa, että voi unohtaa ne uutiskanavien ikävät uutiset. Ja mikä mua puhuttelee kaikista eniten tässä teoksessa on nimenomaan se yhteiskunnallinen taso, että miten se pieni altavastaavassa oleva työntekijä tavoittelee omia unelmiaan siellä kapitalistisen rattaiden keskellä, siellä oravan pyörässä, kun kukin omalla tavallaan on, niin että kuinka siellä pystyy löytämään se oman onnen, niin se kertoo myös siitä.